Me lähdetään leirintäalueelta poikke. 3 yötä oltiin tässä camping La Pine de Campeleope. Eiku Campeole. Leirintäalueelle. Ja tämä oli hyvä leirintäalue sijainniltaan. Ja tässä oli lähellä se nätti Imoiren kylä, jossa käytiin eilen ja toissapäivänä pyörällä. Ja alue on tuossa vasemmalla. Tässä näkyy vielä sitä leirintäalueen. Tuossa näkyy tätä tiloja tästä. On todella iso. Yli 500 paikkana. Iso alue. Tää tässä näkyy jatkuu. Tuolla on tämmöisiä vuokrattavia telttoja, niin kuin tuolla näkyy tuolla vasemmalla. Ollaan Chiltonin linnassa kierroksella 1,5 tuntia kierretty ja nyt ollaan tämmössä portaikossa, joka yhdistää noita eriä pihoja. Ja on ollut kyllä mahtava näköinen linna ja täällä saa itsestään kierrellä ja saa tämmösen lehtisen, missä näytetään, että missä kerroksessa on mikin huone ja mitä siellä on ollut. On kierretty kohteet ja lähdetään kohti linnan uloskäyntiä. Käytiin tuossa kaupassa Coopissa ja ostettiin vähän eväästä ja lähdettiin nyt kello on 1:30 jatkamaan matkaa eteenpäin.